Huomenta, sitä on herätty. Kevättä mennään jo vahvasti, se on toukokuu 24. Tuossa oli jo muutama liki hellepäivä, mutta tänään ei. Polkastaanpas taas maideita kehiin. Tänä viikonloppuna sukelletaan viihdytysjoukkojen eturintamassa syvälle kansanriveihin. Suomeksi sanottuna baarikeikoille. Tänään lähdetään tuurauskeikalle Hyvinkäälle Bad Case Orkesterin kanssa. Nämähän on tuttuja jätkiä ja on heillä ollut tuurailemassa ennenkin. Kyseessä on ihan rehellinen bilekeikka, kotimaista ja ulkomaista rockipoppikoveria mennään parin setillisen verran. Suht tuttuja biisejä, mutta aika monia en ole koskaan ennen soittanut livenä, joten pikkasen joutu opiskelemaan. Jälleen kerran settilista on myös sitten lunttilappu, ei kerrota kellekään. Tälle keikalle lähtee mukaan kokonaan omat kamat, joten kasasin meikäläisen Stadin stässistä mukaan sopivat setin. Mutta käydään kamat läpi myöhemmin, sillä settihän on jo bändin treeniksellä. Huomasin just, että on vissi alitajunta ottanut vallan settilistaa kirjoittaessa ja K on vaihtunut H-ksi. Tahdon rahastella pitäisi olla kyllä rakastella. Mutta eipä myö tiedä semmosista hommista mitään. Me lähdetään keikalle. Moi! Hyväksyn. Mitä sä halusit? 18 osaa. 18 osia en osaa, mutta 16 olisi. Tässä 16 soitetaan justiin päkiällä, kantapää irti maasta. Joo, kyllä, nimenomaan. Silloin lähtee. Nyt sitten ototellaan, että joskus siellä pojat sais kohta mikkiä laitettua settiin. No niin, otetaan pikainen esittely. Sieltä päästä lähtee Hessu, miksaajamme Allu, siellä on Kartja, ja siellä on Jussi ja viimeisenä Tomppa. Nopea setti esittely. Siinä on 20 PD, tomarit on edessä 12 ja 14. Virvelinä ihan perus Pearlin 6,5 teräsvirveli ja peltikattauksena ihan perus haikkaraidi ja 2 krässiä. Välillä demppailen tätä minun virveliä vähän biiseistä riippuen, niin esimerkiksi tuommoisella huivilla tai sitten pyyhkeellä, minkä olen joskus Tavastian takahuoneesta varastanut. Hei, kerrota tätäkään kellekään. Ja setti kautta lunttilistat kätevästi tuossa pasarin päällä. Kansan jälkeen tuo lähtee mäkeen. Terve!
väliraportti. Miten se meni? Mitä minä sanon näille kyrville? Että... Ekasetti. Niin. Joo, bueno. Meni hyvin. Ekasetti meni hyvin. Nyt pieni tauko. Kohta soitamme lisää hyvin. No niin, viimeinen setti. Silloin käy. Tehty. Hei, kiitoksia jäbät. Jengi pudotti minut ja kamat äsken himaan ja ihanasti meni ja mukavata oli soitella, vaikka välillä joutuikin vähän kielikeskellä suuta ajelemaan hirmuisesti, kun oli uutta muistamista. Mutta sitähän tämä homma on. Ja niihin kansan syviin riveihin päästiin tutustumaan jo heti soundcheckissä, kun tavattiin nyt jo legendaksi muodostunut 18 osamies. Kävin just pikasuihkussa ja kello on ihan perkeleen paljon ja kaikki soittokamat ihan hujaan hajaan, mutta minä vielä laitan kaiken kuntoon ja seuraavatkin soittokamat valmiiksi, sillä huomiseksi sitten firma ja univormu taas vaihtuu. Hirmujännän tilanteen löi päälle. Lähtöhetki läheni, se pitäisi keikka kravaatti valita, mutta ei pysty päättämään. Tää on hirveä tilanne. Erävesihommilla jatketaan tänään ja suunnataan Akaalle, vai vielako se itse asiassa on? Jotain sellaista, mutta sinne siis. Omat kannut lähtee mukaan tänäänkin, mutta kamat vähän vaihtuu. Siinä on nyt uskollinen exportsetti pinossa, 12 on eilisestä vaihtunut kymppiin. Ylitse tursuava laukullinen rautaa, pellit, syvä teräsvirveli jää pois ja tilalle Saari ja Perlin Piccolo. Ja nämä muut perusroinat, pedaalit, in-ear ja kyltyä tiedätte. Tämän päivän settilistaa. Klikkibiisit vähenee ja uudet biisit lisääntyy. Luovuuden puutteesta ei ainakaan voi bändiä syyttää. Kohta kai tuolta levyltä ei ole setissä enää yhtään biisiä. Uutuutena merkintä N, koska parissa uudessa biisissä pidän vielä nuotit vieressä ihan varmuuden vuoksi. Päivän väri on champagne. Jahas, mikä sieltä oikein pirkistelee? Nyt kun meillä ei ole nuo muijat kyyvissä, niin tiedätkö mitä myö kuunnella? Smoi! Smoi, miten menee? Lämpärin täältä käyttää minun settiä.
mutta se on vasuri, eli kauheaa säätä. Aika moista, että eiköhän tuosta selvitä. Härdelli. Linjan keikkoa asu. Sanotaanko, että aika haastavat olosuhteet, mutta ihan kelpo keikka sieltä pullahtii. Mutta siinä ne keikat, osittain hallittua kaaosta, sanoisin. Tuolla ulkona jo aurinko nousee ja linnut huutaa. Minä menen nukkumaan. Näkemiin.